pelaan 99 Nights in the Forestia. Mä en yritä selvittää tässä videossa 100 päivää, vaan mä yritän tehdä niin kuin tätä pääsiäispäivitystä. Eli tänne on tullut uusi päivitys. Tää on pääsiäiseen liittyen. Päätin nyt kuvata tästä videon. Mut joo, mennään vaan suoraan tekemään. Kato ensin puu. Näistä mun tietääkseni saa vähän enemmän sitä puuta. Sen takia näitä vissiin vähän... Anteeksi. Ei tästä voi sanoa yhtään enemmän. Jos mä... Haetaan puuta. Tästä. Ja saatiin tuli kakkoslevelille. Päästään nyt tutkimaan. Mä katoin nettieltä vähän mallia tähän videoon. Tai siis tähän päivitykseen. Ja tässä pitäisi kerätä munia. Pääsiäismunia ja viedä niitä loppuun. Tai joo. 2 hiiltä löytyi täältä, oli aika hyvä. Ei kuudaksi. Ei tässäkin oli hiili. No, en ihan näe. Tää on pulkoita. Jos mulla toi ärsyttävä tulialue, en mä halua sitä. Ja anteeksi. Joku asiointia. Mennään tänne. Tää on näköjään ihan lähellä joku tämmönen hautausmaa. Otetaan tämä. Avataan chesti. Tässä on taskulamppu. Se on ihan tarpeellinen, koska kaikki diirinää tulee. Ja muutenkin tää näkee paremmin, jos on taskulamppu. Mut joo. Hei, täällä on eka muna. Ai niin, ja mistä mun pitäis saada se kori. Ja anteeksi. Mä vähän ärsyttää, kun tässä pelissä nää palluraiset, nää munat lähtee liikkeelle vähän aika helposti, niin se on kyllä ärsyttävää. Miten mä näin sukee? No niin, nyt mulla on kori. Hyvä. Good. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte lisää 99 Nights in the Forestia. Ihan oikeesti. Koska jos te painatte tykkäystä ja tilaatte kanavan ja laitatte kellon päälle ja kommentoitte, että jos haluatte lisää, niin sitten tätä tulee lisää, koska mä näen, että te haluatte, joten silloin mä voin tehdä tätä lisää ja voitte laittaa myös kommentteihin, jos teillä on jotain videoideoita, mitä haluaisitte, että mä teen. Ja sori siitä entisestä 99 Nights in the Forest videosta, kun se ei tullutkaan, koska mun puhelin ei tallentanut sitä, kun me kuvattiin sitä videota. Joten mä kuvaan korvauksessa tällaisen toisen videon. Toivottavasti tästä on yhtä hyvä tai parempi, ettei oo mitään ihan sulkea video. Joo, ja sori, että mä kuulostan vähän tylsistyneeltä. Mä oon ollut vaan vähän kipeänä, niin ehkä sen takia. Ja.
täältä. Viimeistä sutta viedään tästä. On vähän hiljaa. Mä unohdin kokonaan, että mä kuvasin edes videota. Nyt meillä on täältä mentää lapsi. Avataan. Chesti. Ihan oikeesti typerä lamppu. Ja mä oon taas nälkäinen. Ippi. Niin kivaa. No mut siltä mulla on 2 pandakeja. Mut onneksi täällä on myös. Pienen napostella. Se on toisaalta myös kiva, että mulla oli täällä, koska mä en todellakaan saisi kielletty mun säkkiin. Enkä kyllä ehtiskään. Koska mulla on pieni. Ja näettekö se mun pupun korvat? Puputiira. Joo, sori. Tuolla on näköjään ammuksia. Ja jos haluatte päästä videolla silleen, niin kun, että mä voin pelata teidän vaikka 99 Nights in Forestia tai just siihen, niin laittakaa vaan sen nimi sinne. Ja sitten voitte pyytää mua johonkin peliin, jos haluatte mukaan jonkun yhteisvideon, en mä tiedä. Siitä vaan. Siis, eikä. Kiva kun mä en treidannut eilen. Mä oisin voinut. Joo, mulla on vähän liimaa kurkossa, niin mun pitäisi sitten jollain videolla, jos mun nyt enää on lähiaikoina kurkuslimaa, niin mun pitää mennä vähän väliin ehkä yskimään. Näin uudestaan. Siis ei hätää, mä kyllä leikkaan tätä videota, että tästä ei tule jotain 2 miljoonan tunnin kestävää. Ja sanokaa vaan rohkeasti kommenteissa, jos haluatte mun pystyvän parempaan. Jos tästä tulikin ihan tylsä video, koska mä en voi tietää. Mä en voi tietää. Koska mä en niin kun tiedä teidän mielipidettä näihin, niin rohkeasti vaan sinne kommentteihin. Ja joo. Hei, tuolla on Penskaniseri. Wuhuu! Kattokaa tää. Ai joo, mutta ei kattais mun tyyliä. Oh herranen aika, sä tuli sieltä. Täpöö. Sinä voit mennä sitä kautta. Mä en edes tiedä, miksi mä menin tonkin. Se tulee nopsaan. Ui. Miten se osuu muuhun? Oh. No niin, ihan. Hifi. Joo, ja mä haluaisin löytää niitä munia taas. Koska mä tarvitsen niitä. Mulla on yli 1 muna vasta vietyssä. Hei, tässä on oikeesti joku magneetti. Toi oikeesti pomppii toi muna. Ei hyvää päivää. Oi, ihana tipu. Tippunen. Tää on kiva, kun näitä löytyy. Mä tiedän jopa, että miten mä saan sen salama munan niin kun annettu sille tyypille, koska sun pitää mennä siihen kiinni kun ukkostaa. Ja sitten sun pitää ottaa, että se ukkonen iskee sun, niin sen pitäisi samalla iskeä siihen salamamunaan. Ja sitten siitä tulee sähköinen ja sä voit antaa sen sille pupulle. Joten joo. Tästä voi tulla vähän tylsää, koska mun ääni kuulostaa vähän tylsistyneeltä. Ihan oikeesti, mä en osaa enää puhua, mutta siis tylsistyneeltä. Mutta mä en oikeesti oo tylsistynyt, vaan mun ääni vaan kuulostaa siltä. Mun pitäisi olla 2 normimunaa, niin mä voin antaa. Oho, mulla olikin 12 annettu.
Okei, siinä tulee varmaan vähän enemmän pisteitä, mitä mä oon antanut. Oikeesti, mä en halua näitä taas. Mä haluan jonkun muun kuin meteoriitit. Ei kukaan enää tykkää. Siis anteeksi niille tyypeille, ketkä vielä tykkää niistä. Mä en ainakaan tykkää. Ei mitään. Tästä ei ehkä tuu niin tylsä, jos mä laitan musan ja sitten... Jos mä laitan... Sieltä haluan muita. Oho, mä saan jo 5. levulle tulee. Ei tule edes huomannut. Mut näköjään sain. Kattokaa, mua ei puoliksi kiinnostaa, että mä sain 5. levulle. Ja on day 5. Ja nyt me ei hyökätä. Tässä ei nyt, mutta... No kyllä muhun hyökkäs susi just. Silleen niin... Kultisti hyökkäys. Ihan oikeesti. Kiitos. Vaikka se ei kyllä ole hirveen kiva myöskään, että on just puras susi. Mut jo nyt mun pitäis varmaan juosta. Äkkiä oikeesti. Mua johtaa toi paviaini alfasusi. Mä yrittämään noissa alfasusissa. Ja ne johtaa ihan jäätävän pitkään ja ne näkee ihan jäätävän kaukaa sut. Joten niistä on aika vaikea päihittää ja ne ottaa myös aika paljon iskua niinku damakea suhun, että nyt mä starvaan heti. Ei tähän voi päättyä. Syö nyt se. Ai joo, mutta näköjään pelaa uusi soundi. Tosi kiva. Tosi kiva. Tai... En mä tiedä. Pitäisikö mun lopettaa tätä? Kuinka video vasta? Okei, mä lopetan. Moikka tyypit!